Hyvä työelämä tarkoittaa työskentelemistä hyvien tyyppien kanssa, joiden kanssa arvot kohtaa. Mä haluan, että työntekijä ja työnantaja ovat lähempänä toisiaan tulevaisuudessa, että kaikki ylipäätänsä rekrytoinnissa on avoimempaa. Hyvä työelämä näyttää turvalliselta ja inhimilliseltä, kaksipuoliselta tieltä, jossa molemmat osapuolet, niin työnantaja kuin työntekijä, antaa ja ottaa toisiltaan tasapuolisesti. Hyvä työilmapiiri, jossa vallitsee luottamus, avoimuus ja vapaus. Hyvä työelämä näyttää rennolta, mutta ammattimaiselta. Oikeanlaisen rekrytoinnin kautta voidaan laajentaa yritysten ajattelumaailmaa tuomalla ihan uuden tyyppisiä osaajia esille, joita aikaisemmin ei oltu edes ajateltu. Parhaimmillaan hyvin hoidettu rekrytointi tekee työelämästä tasa-arvoisempaa, monimuotoisempaa ja saa yrityksen onnistumaan tavoitteissaan.